Lempäälän lukiolla on maailmanluokan taiteilijoita, jotka tekevät huikeita mestariteoksia. Tänään tutustumme 3 aivan suorastaan ypeeseen taideteokseen, jotka osoittavat kullekin taidetyylille ominaisia piirteitä. Meillä onkin käsissämme oikea mestariteos. Tämä teos väläisee oivalla tavalla sitä, miten taiteilijan taipumus jatkuvaan itsereflektointiin perustuu grandiositeettihurmokseen ja egocentrisyyden keskinäiseen vuorovaikutukseen. Taidekulttuurin ja yhteiskunnallisen kantaottavuuden synteesi teoksen kohdalla on vahva ja saa selvästi retrohenkisiä vaikutteita 90-luvun kollektivismista ja kantaottavuudesta, jossa taiteilijan henkiset juuret lepäävät. Arvioisin tämän mestariteoksen olevan noin 100 000 euron arvoinen. Tämä teos on täysin uniikki. Tästä kereilijät ovat haaveilleet vuosien ajan. Taiteilijan myysinä ovat toimineet voimakas spiritualismi eli spiritus fortis sekä Erkki Viljenen, johon taiteilijalla taidepiireistä tulleen tiedon mukaan yhä on deliriumhenkinen platoninen syyte. Syytettä on syventänyt se, että taiteilija on spirituaalisella etsintäretkellä vieraillut välillä kuuluisan metyliryhmän parissa. Tämä näkyy erinomaisesti siinä, miten taiteilija on körvännyt visuaalista katsantokenttää kinesteettisillä ja auditiivisilla keinoilla niin taiteessa kuin arjessakin. Tällä teoksella on varmasti huikea arvo, jota en edes osaa arvioida. Viimeisenä teoksena meillä on tämä gallerian keskeltä löytyvä pötrykki. Tämän ypeän kehityksen arvoa kehystää osuvällä tavalla taiteilijan juuri saama taiteilija-apuraha, joka vapauttaa tämän neroutta neuroottisuuden syyrästä lähestyvän kulttuurisankarin kaupallisuuden ikestä. Enää taiteilijan ei tarvitse ottaa edes entisen tapaan yleisöön tai potentiaalisia ostajia huomioon, vaan hän voi entistä vahvemmin keskittyä ekotrippailuun, täyden virran työteistämiseen ja ehtymättömän lyövyytensä palauttamiseen. Sen alku lähtee. Tästä puhutaan, että se olisi arvokkain teos maailmassa. Ehdottomasti. Välitettävästi kaikki hyvä löppyy aikanaan. Kiitos.